Joo, minä olen Pasi Eskola, kuljetusliike Eskolasta Kiimingistä, ja tuota, tässä taustalla näkyy Suomen ensimmäinen taasulla kulkeva puutavara-auto. Tämä auto käyttää LNG-kaasua tai LBG-kaasua, mikä on biokaasua, ja tällä hetkellä ajetaan sillä biokaasulla. Ja tuota, tämä on tosiaan Suomen ensimmäinen raakapuukuljetuksessa käyttävä kaasuauto. Ja tuota, tällähän saadaan päästövähennystä jopa 90% verrattuna dieselautoon. Ja auto on 460 hevosvoimainen ja 69 tonnia kokonaispaino. Ja totta kai hyötykuorma on 50 tonnia. Ja valomoottorin kaasutekniikka on semmoinen, että se käyttää tota kaasua ja sitten se käyttää myös dieseliä seassa muutaman prosentin. Eli kaasutankki on 205 kiloa ja dieselitankki on 160 litraa. Ja sen lisäksi myös tankataan AD-pluuta, mitä se käyttää katalysaattorissa tuohon pakokaasujen puhdistukseen. Ja käytännössä autolla pääsee tuolla 205 kilon kaasutankilla, niin pääsee noin 600 kilometriä. Ja tuota, kaita 4 kaasutankkia, niin sitten pitää tankata sitä dieseliä. Sen verran menee dieseliä seassa. Ja auto on täysin ilman jousitteinen, telivetoinen, ja tässä on tuota, nouseva teli, eli se katkaisee veon silloin, kun tuota, ajetaan tyhjänä autolla. Tämä vähäpäästöinen kalusto on itsellä henkilökohtaisesti kiinnostanut jo vuosia. Että tuota, seurannut kehitystä kovasti ja sitten Metsähallitus kilpailutti tuollaiselle kaasuautolle vievojen työ, niin me osallistuttiin sen tarjouskilpailuun ja pärjättiin siinä, ja sillä meille tuli tuo ensimmäinen kaasuauto. Ja on kyllä ollut mielenkiintoinen projekti kaiken kaikkiaan tehdä se auto, ja nyt siellä saadaan myös sitten tuonne oikeisiin töihin. Tässä päivittäisessä toiminnassa niin tämä vähäpäästöisyys on tänä päivänä tärkeä asia, ja meillä se otetaan huomioon tietenkin tässä kalustohankinnoissa, sitten tuota, autojen ennakoimassa huollossa. Sitten tämä huollot teetetään tuolla merkkikorjaamolle, jotka taas omalta osaltaan pitää huolen siitä, että tuota, kierrätys ja muut asiat on kunnossa. Ja tuota, sitten kuljettajakoulutus on yksi asia, ajotapaseurannat, että tuota, ajetaan mahdollisimman taloudellisesti ja vähäpäästöisesti. Toki nyt tuossa kaikessa muussakin toiminnassa tätä vähäpäästöisyyttä pyritään, että tuota, niin kuin en tuossa sanoin, että huoltoasioissa niissä tämä otetaan huomioon ajotavassa. Ja myös sitten, kun me käytetään noita hydraulisia nostureita, puutavaranostureita, niin niiden öljyvuotoja ja muita pyritään vähentämään. Tämähän on yksi iso päästö myös meidän alalla. Ja tuota, siinä tehdään töitä. Ja sitten meidän yrityksessä muutenkin meillä on alkamassa hanke, että koko yrityksen tämä päästöjä ruvetaan tutkimaan, että mistä me voidaan niitä vähentää. Ja jos tulevaisuutta miettii, niin seurataan tietenkin tarkasti, mitä maailmalla tapahtuu, miten kehittyy kaasuautot, miten sähköautot ja sitten joskus tulevaisuudessa vetyautot. Että tota, kyllä uusia ratkaisuja pyritään ottamaan käyttöön sitä mukaan, kun ne on meidän hommien käyttökelpoisia. Siinähän on semmoinen, näitä kun kehitetään uusia, niin tuota, ensinhän yleensä tulee tuonne maantien rahtiliikenteeseen ennen kuin tänne sanotaan raakapuu- ja maarakennuspuolen töihin, mutta siinä vaiheessa, kun siellä on käyttökelpoisia ratkaisuja, niin kyllä pyritään ottamaan käyttöön.